33.12 Vierumäeltä AS9 aika. Ei oo pelkoa. Onko meidän ajanotolla hyvä fiilis? On, käsi pystyy, hyvä. Thank you volunteers, great work. Onko siellä? On. Thank you volunteers, great work. Täälläkin on! Onpa sitä vaikea kuvata. Hei! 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 Get to the water! Tää on hyvä kuul saatana, kun tuo viimaa. Tuolta pohjalta viimaa tulee. Jäämereltä. Ei. Aina ne rääkyy. On your mark! Me seuraamme tietysti Suomen menoa tuolla radalla. 9 siellä on Panu Hagström, annetaan kovat aplodit hänelle radalla. 8 Petroskoin, Mihail, Evjon Kimov on siellä tänään kyllä nopein jäästä huolimatta radalla 8. Mutta hieno vastuksena on siellä Panu Hagström, Kangasalan Kuohu, uimaseura, Kangasala, kesäpäivä Kangasalla, talvipäivä Rovaniemellä. Ja nyt annamme puheenvuoron